Olipa kerran Matti ja Maija, jotka säästivät asuntoa varten. Mutta tavoite karkasi yhä kauemmaksi, kunnes HSP lupasi asuntolainan, vaikka heti. Niin he muuttivat omaan kotiin ja asuivat siinä onnellisina, kunnes tarvittiin uusi koti. Helsingin säästöpankki lainaa rahat sinullekin. Kysy meiltä lisää. Vitamiineja ja hivenaineita saat monipuolisesta ravinnosta. Onko perheesi ravinto riittävän terveellistä ja vaihtelevaa? Ellei näin ole, muista monipuolinen Multitaps. Se varmistaa vitamiinien ja hivenaineiden saannin. Yksi Multitaps päivässä riittää. When the Olympic day is over, the Olympic spirit continues. It's time to relax, to make friends. That's the Olympic spirit, and Coca-Cola has always been a part of it. Coca-Cola is it! Valtakunnassa kaikki hyvin. Nyt on Lotossa mahtava jättipotti. Voit yhdellä täysosumalla voittaa noin 8 miljoonaa markkaa puhtaana käteen.